Ja tervetuloa Roisvoksiin, tänään meillä kokkinurkkaus kokkaillaan munakas rullaa. Mulla jäi siitä koripiirakka-videosta sitä täytettä aika paljon yli, niin lähdetään siitä kehittelemään, minkälainen rulla tulee. Tarvitaan tämän näköistä raaka-aineista. Jauhelihaa, pikkusen koripiirakka-täytettä, mozzarellaa, juustonpalanen, maitoa, vehnejauhoja, kananmunia, takomaustetta, savuaromia ja pikkusen musta pippuri. Semmosta oli raaka-aineista, ei karvata hommiin. Aloitetaan pohjan tekemisellä. Otetaan kulho. Ja 6 kappaletta kananmunia. Silmällä 6 kappaletta. Vatkataan tuo koostumus rikki. Sekaan heitetään 5 desiä maitoa. Sitten vehnejauhoja 1,5 desiä. Uuniin keskitaso ja 225 astetta. Kaadetaan pellille. Sitten otetaan vähän juustoa, odotetaan kun uuni lämpenee, niin raastetaan sillä aikaa. Näin saatiin juustoraastetta. Otetaan pannu. Levy kutoselle. Pannu heitetään jauheliha. Sitten pikkusen heitetään nestemäistä savuaromia poppamieheltä. En ole ikinä käyttänyt, niin laitan ihan muutaman tipan vaan. Oho! Tipan vaan. Oho! Aivan mahtava tuoksu, herran jumala. Aivan semmonen savuaroinen. Savunagaa löysin myös, pikkunen tulisuus tällä. En laita nyt kovin hirveä. Noin saatiin jauheliha, heitetään levy kiinni. Antaa silti vielä olla tossa jälkilämmöllä. Joko uuni kuumana. Aika lailla, heitetään sisälle. Noin, antaa olla semmosen 15 minuuttia. Sitten lopuksi tuohon jauhelihan pintaan takomauste. Maistetaan, miltä tää maistuu tää jauheliha. Rapsakkaa jauheliha, kun tää on jälkilämmöllä ollu. Oi että mikä polte ja savuaromi. 5/5. Nyt on mennyt 15 minuuttia, katsotaan mitä täällä tapahtuu. Ihan ok näköinen. Pikkasen uuni paistaa vähemmän tätä takaosasta. Isketään päälle leivin paperi. Nyt kun siinä on leivin paperi, niin käännetään toisin päin. Sitten tähän päälle heitetään koripiirakka täyte. Sekä sitten jauhelihat. Puolet juustoraasteesta. Ja lopuksi mozzarella pinta. Sitten kääritään rullalle niin kuin kääretorttu. Niin, että taitos kohtaan tismalleen täällä alla. Sitten varovasti vetään tämä leivinpaperi täältä alta pois, ettei leviä. Sitten tähän pinnalle vielä loput juustoraasteet. Ja se on nyt hyvä, että se jäi vähän tähän päähän peltiä, koska niin kuin näkyy, mun uuni paistaa huonommin täältä takaa, joten nyt sen pitäisi paistua aika hyvin. No niin, ja taas on mennyt 10 minuuttia, katsotaan mitä on tapahtunut. No niin, ja tässäpä sitä meillä on oma tekemään munakas rullaa. En ollut koskaan aikaisemmin tehnyt, en ole ikinä maistanut miltä maistuu. Tää on vielä vähän kuumaa, joten tää on hyvin vetistä. Sit kun se viilenee, niin se vähän kovettuu. Maistetaan silti, vaikka onkin vähän lämmintä. Ai että. Nyt on hyvä. Nyt on erittäin hyvä. Ai että, miten hyvä. Erittäin hyvä. Ei tullut hirveästi jauhelihaa, mutta tuossa rullan päässä ei oikein ollut sitä jauhelihaa. Mutta uskon, että se paranee vaan mitä enemmän sitä jauhelihaa tulee sieltä vastaan. Helvetin hyvän makusta oli jo näin. Jälleen kerran tämmönen aika iso pötkylä tästä tuli. Ja tämmönen munakas rulla tällä kertaa täytyy sanoa, että erittäin hyvän makunen. Täytteet oli aivan pakko keksiä päästä. En yhtään tiedä, otin vaan kaikkea mitä tuolta löytyi. Mutta jos teette koripiirakoita, jää yli tuota täytettä. Tehkää ihmeestä tätä. Tämmöset munakasrullat tällä kertaa, eikä tässä muuta ihmeellisempiä. Roitsukoks lopettelee näihin kuvia näihin tunnelmiin.